Joo, rauhan terve. Mä halusin puhua tämmöstä aiheesta, kun tuossa ehkä pikkusen tulikin alustuksia, kiitos herralle Seijalta, tuosta ajatuksesta Jumalan kuuntelemista, ja kun tulee näitä risteysvaiheita ja semmosia elämässä, ja tämmönen kuin Jumalan neuvottelussa on tämä minun ajatus tässä, ja mitenkä kuulla Jumalan sana, Jumalan ääni, ja mistä me tunnistamme, onko Jumala nyt puhumassa vai onko se minun oma ajatus vai mistä se, onko se kovin hirveän tärkeää edes kuulla Jumalan sana. Ja se lähtee ihan kun me ajatellaan Jeesusta, että hän on sana. Että kuinka tärkeää on, että Jeesus on sana, että jos Jumala toimii Jeesuksen kautta, sanan kautta, ilmoituksen kautta. Ja kun me luemme läpi Jumalan sanaa, me huomaamme, että Jumala ei paljon juuri muuta teekään, muuta kuin hän puhuu. Tämä on se pääasiallinen, mitä me nähdään alkuleilta loppuun. Tämä maailman kaikkeus on Jumala puhunut esille. Kuinka paljon se saattaa meissä vaikuttaa, kun Jumala puhuu ja me otamme tuo sana vastaan. Siinä on todella uutta luova voima, uudesti synnyttävä voima ja vahvistava, virvoittava voima. Mutta haluaako Jumala, että kaikki kuulee sitten, vai onko vain jotakin tiettyjä profeettoja, pastoreita, ehkä apostoleja, jotka vaan kuulevat Jumalan sanan, ja Jumala enää sen jälkeen ole puhunutkaan. Niin kuin jotkut väittävät, että Jumala lakkas puhumasta sen jälkeen, kun Raamattu tuli kirjoitettua, että meidän pitää vaan täältä sitten järkeillä sitten, että mikä se oli se meidän tämänhetkinen tila. Minä en usko siihen, koska jo Mooses sanoi siitä, että jospa kaikki Jumalan kansa olisi profeetteja, jospa kaikki voisi kuulla tuo Jumalan sana. Ja kiitos Herralle, meille on annettu pyhä henki, ja hän ilmoittaa tulevasta, hän puhuu meille kaikille. Ja me emme elä pelkästä leivästä, vaan jokaista sanasta, joka lähtee elävän Jumalan suhteen. Kuinka tärkeää se, että me saamme sanan. Jos Jeesuskin tätä siterasi sieltä, että me emme elä pelkästä leivästä, vaan jokaista Jumalan sanasta, joka tulee elävän Jumalan suusta. Ja niin ikäisesti, kun ajatellaan apostoleja Paavalia, niin Paavali sanoi, että kaikki te taidatte profeetoida. Eli kuulla Jumalan sana. Tietenkin on erikseen profeetian lahja ja vielä ehkäpä jopa profeetan virka, mutta se, että kaikille Jumala haluaa puhua. Ja tästä minä haluan puhua, kuinka valtava asia se on, että Jumala haluaa puhua meille. Johanneksen evankeliumin 10. luvusta, mä puhun tästä ja pikkusen tuossa ennen kuin menen tuohon paikkaan sieltä aivan alusta, niin minäkin olen puhunut näistä eksytyksistä, mihin minäkin olen ollut mukana valitettavasti ja Herran armosta sieltä päässyt pois. Ja näitä muita asioita. Niin se yksi aivan avain, mikä mulle tässäkin, kun minä luin tätä paikkaa, mä en tänä päivänä tule näistä eksymyksistä puhumaan sitten todennäköisesti enempää, jos ei nyt Herra johda siihen suuntaan taas. Niin tämä avain siinä, että me kuulemme sen meidän Herramme äänen. Ja se liittyy hyvin vahvasti johdatukseen, että mihin me menemme, kun me kuulemme Herran äänen ja tunnistamme sen. Johanneksen evankeliumin 10. luku ja sieltä 1:5 jae. Totisesti, totisesti, eli Jeesus sanoi, että nyt tulee tärkeä asia, totisesti, totisesti. Minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, se on varas ja ryöväri. Mutta joka menee ovesta sisään, se on lammasten paimen. Hänelle ovenvartija avaa, ja lampaa kuulevat hänen äänensä. Ja hän kutsuu omat lampaansa nimeltä. Ja vie heidät ulos. Ja laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä ja lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska eivät tunne vierasten ääntä. Ja tässä tullaan tähän toiseen ulottuvuuteen, että kyllä Jumala puhuu, mutta sitten on paljon monta muutakin puhetta tänä päivänä, monta muutakin ääntä, jopa sanoa sitä monta muutakin henkeä kuin Jumalan henki, joka puhuu. Ja me tullaan tuohon, kuinka tunnistaa se, mutta se on välttämättömän tärkeä, se liittyy meidän johdatukseen.
Herra johdattaa meitä ennen kaikkea. Kyllä Herra vaikuttaa sitten tahtomista ja tekemistäkin, kiitos Herralle. Mutta ensisijaisesti meidän on välttämätöntä monissa vaiheissa, kun tulee niitä kysymysvaiheita, tilanteita ja risteyksiä elämään, meidän täytyy kuulla Herran ääni. Ja tässä meillä on tämä siunattu lupaus, että lampaat kuulevat hänen äänensä. Ei siinä, että jotkut lampaat kuulevat, tai ne, ehkä ne isoimmat pässit siellä kuulevat. Ei, viimeinenkin karitsa kuulee. Viimeinenkin takapenkissäkin kuulee, niin kuin etupenkissä. Joka tilanteessa Jumala haluaa, että me kuulemme. Ja sitten tämä, niin kuin sanotaan tässä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Ja semmoinen kolme pääasia, mihin mä tässä pikkusen avaudun, miten Jumala meille puhuu, mitä kautta, ja mä sanon, että ensisijaisesti pitää ykkössijalle laittaa ehdottomasti Jumalan sana, niin kuin se on kirjoitettu, koska se on erehtymätön Jumalan sana. Ja toissijainen asia on sitten, Jumala puhuu meille rauhan kautta. Meille on laitettu rauhan evankeliumisaappaat jalan. Eli kun me mennään, niin me mennään rauhassa. Ja tuo rauhaan mä tuun vähän sen. Ja sitten on Jumalan erityinen ilmoituspuhe. Tai profeetia voidaan sanoa siellä. Mutta sana, rauha ja puhe. Näin kolmivaiheisesti tiivitetty. Ja tämä puhe voi olla erityistäkin. Se saattaa olla joku merkki, jonka Jumala antaa. Se saattaa olla profeetallinen ilmoitus. Se saattaa olla näky, se saattaa olla uni ja niin edelleen. Siinä on monia keinoja Jumalalla puhua meihin. Valtavan monella. Monesti Jumala puhuu olosuhteiden kautta, jos me huomaamme siitä. Saattaa joskus jopa puhua sairaudenkin kautta. Mutta sekin pitää ymmärtää, että meidän ei pidä ruveta tulkitteista, jos naapurilla on polvi kipienä, että me ruvetaan nyt tulkitteen, mitä Jumala hänelle haluaisi puhua. Mutta jos meillä on polvi kipienä, niin meidän pitää ruveta miettiä, että mitä minulle puhuu. Siinä, jos puhuu. Ja ei pidä syyllistää siinä kuitenkaan. Mutta tämmöinen erityinen paikka, mihin mä haluan mennä, niin on ensimmäinen aikakirja sitten, ja sieltä lukea katkelma. Ensimmäinen aikakirja ja 14. Ja tiedättekö, että tämä on minulle viimeinen Raamatun kirja. Nimittäin se on siinä merkityksessä minulle viimeinen kirja, kun minä muistan, kun minä luin Raamattua läpi. Jostakin syystä minä panttasin tätä kirjaa, ja se johtui siitä, että se alkaa, siellä taitaa olla 9 ensimmäistä lukua, pelkkiä sukuluettelua, että sille syntyi se ja sille syntyi se ja sille syntyi se. Ja jotenkin mä kartoin, että ei varmaan lue tuota sitten, että luen sitten viimemmäksi pistän tuo, että minä näitä sukuluetteloja jaksa. Mutta valtava siunauksen Jumala antoi sitten, kun minä tartuin sinne, ja minäkin vähän semmoinen, että no nyt luen tämän tästä sitten, muista silloin tuli usko, että tämän menen sitten lukemaan, niin täältä minulle vieläkin saa ammentaa täältä 14. luvusta, kun Daavidti kutsutaan, millä tavalla hän etsi ja kuuli Jumalan ääni. Täältä 8. jakeesta lähdetään eteenpäin. Ensimmäinen aikakirja 14. Mutta kun filistealaiset kuulivat, että Daavid oli voideltu koko Israelin kuninkaaksi, lähtivät kaikki filistealaiset etsimään Daavidia. Kun Daavid sen kuuli, lähti hän heitä vastaan. Kun filistealaiset olivat tulleet ja tehneet ryöstöretken Refaimin tasangolle, kysyi Daavid Jumalalta, menenkö minä filistealaisia vastaan, ja annatko sinä heidät minun käsini? Ja Herra sanoi hänelle, mene, minä annan heidät sinun käsisi. Ja pysähdyttää hetkeksi tuohon. Kun Jumala kutsui tässä Daavidin, niin me huomaamme heti kun Jumala ilmestyi siihen ja asetti hänet, niin heti tuli filistealaiset siihen ympärille. Heti tuli vastustus. Kun me tulemme uskoon, kun meistä tulee niitä kuninkaita ja pappeja Herralle Jeesukselle Kristukselle. Me olemme se kuninkaallinen papisto. Heti kun meidät asetetaan siihen virkaan, että me lähdemme Herraa seuraamaan, niin tulee ne filistealaiset siihen ympärille. Niitä löytyy, ja tuo filistealainen sanahan tarkoittaa maahan tunkeutuja. Eli ne tunkeutuu siihen elämään sitten. Ne tulee tunkeutuu sinne. Niitä kyllä tulee filistealaisia meidän elämässä. Ja me emme voi lihassa tietää, miten taistella. Mutta tämä ensimmäinen vaihe tuossa
David sitten mietti, että lähdenkö minä taistelemaan. Hän ei luottanut siihen, että hänellä oli takana se, että hän oli Goliatin siellä kukistanut ja hänellä oli vaikka minkälaisia suuria taisteluja siellä. Hän ei luottanut kokemuksessa, että kyllä varmaan menee tälläkin kertaa, kun meni viimeksikin. Ei. Kokemukseen me emme voi luottaa usko elämässä. Siihen vaikka joku on onnistunut viimeksi, tarvii aina tuoreen Jumalan sana. Mitä Herra minä tänään teen? Mihin minä tänään menen? Mitä minä teen nyt tässä tilanteessa, vaikka se olisikin samankaltainen? Kokemukseen me voi luottaa, vaan tehdään niin kuin Daavid, kysytään Jumalalta. Se on erittäin hyvä tapa, ehkä se tapasana, en mä tiedä onko se oikea sanoa, mutta rukouksessani on semmoinen kyselevä rukous Herralta. Kysytään Herralta. Ja Herra vastasi. Ja tämä ensimmäinen tilanne me nähdään tässä, että tässä oli semmoinen juupas eipäs kysymys. Tähän olisi vielä saattanut mennä semmoinen hyvällä tuurillakin, niin kuin 50-50 mahdollisuus, että tästä olisi vielä voinut mennä ihan hyvinkin, vaikka ei, en olisi kysynytkään Jumalalta. Mutta sitten kun mennään seuraavaan tilanteeseen, mä ajan säästämiseksi hyppään tuonne jakeeseen 14. Niin David kysyi taas Jumalalta, kun filistealaiset tulivat uudelleen sitten. Meidän elämään tulee aina uudelleen niitä haasteita ja tilanteita. Niin David kysyi taas Jumalalta, ja Jumala vastasi hänelle. Voisi sanoa, että vastasi taas hänelle. Kyllä Jumala monesti vastaa, monella tavalla puhuu ja monta kertaa. Ja me nähdään Israelin kansan kohdallakin, kuinka monta kertaa Jumalan ilmestyi. Lähetti monia profeettoja puhumaan monistellen asioista. Jumala haluaa puhua meille. Se on yksi ydinasia, kun me tutkimme Jumalan sanaa. Ja tässä sanotaan, mitä Jumala vastasi. Älä mene heidän jälkeensä, vaan kierrä heidät ja hyökkää heidän kimppuunsa palsamipuiden puolelta. Ja kun kuulet astunnan kahinan palsamipuiden latvasta, niin käy taisteluun, sillä Jumala on käynyt sinun edelläsi tuotakseen filistealaisten leiri. Ja tässä oli jo Jumalalta erikoisempi ilmoitus. Ei ollut enää, että syökse päin. David kysyi, että lähdenkö hyökkää, niin Jumala sanoi, älä lähde, mulla on toinen keino. Koska vihollinenkin oppii ne meidänkin taktiikat siinä, niin kuin voisi kuvitella filistealaiset, että ne on varmaan tiennyt, että miten lähtiä hyökkäämään siihen. Ja se on monesti semmoinen, että me rupeamme, kun tulee probleematila, niin me rupeamme järkeilemään, että kuinka siihen pitäisi mennä. Se on niin hyvin yleistä, että me luotamme tähän omaan ymmärrykseemme. Älä nojaudu omaan ymmärrykseesi, sanoo Sananlaskujen kirja 3. luku. Mutta se on haasteellista, kun meidän uusi elämä alkaa Kristuksessa. Niin kuin joku on sanonut, että kun me tulemme uskoon, niin meistä tulee määräajaksi esimerkiksi työmaailmasta ja jossakin muualla, meistä tulee alkuun jopa heikompia. Koska se, missä me olemme ennen pärjänneet niin sanotusti sutena, meidän pitää nyt pärjätä lampaana samoissa olosuhteissa. Ja meidän pitää oppia elämään uskon kautta sitä elämää, mitä me olemme eläneet ennen. Meillä on ihan uudet ikään kuin käytännöt tässä uskon elämässä. Miten me kuullaan Jumalan sana on se aivan ydinasia, koska sitä kautta meistä jokainen on tullut uskoon. Luulen, että Jumala alkoi puhumaan meidän sydämelle. Ensin tulee se sydämen usko ja sitten se tulee sieltä suustakin ulos. Ja Paavali kertoi tästä myös. Ensimmäinen korintolaiskirje 12. luvussa, pari ensimmäistä jaetta sieltä. Ja tämä on mielenkiintoinen, kun tämä alkaa hengelliset lahjat, niin tästä alkaa kaikki hengellisyys tästä tosiasiasta, nämä kaksi ensimmäistä jaetta. Mutta mitä hengellisiin lahjoihin tulee, niin en tahdo, velje, pitää teitä niistä tietämättöminä. Te tiedätte, että kun olitte pakanoita, kun me ei oltu vielä uskossa, teitä vietiin mykkien epäjumalien luo. Miten vain tahdottiin. Eli tämä oli se meillä se ennen. Meillä oli mykät jumalat, mitä me kuunneltiin. Meillä ei ollut Jumalan sanaa. Ja tästä se lähtee, että Jumalan sana tulee alussa. Oli sana. Ja yksi semmoinen raamatun henkilö, joka minua on siunannut valtavasti, on Jeremia. Hänellä oli suuria vaikeuksia, vainoa elämässä ja tuskaa. Ja jopa välillä semmoista, voisi sanoa aika paljon Jumalan kanssa Jaakobin painia, että
välillä teki niin kuin mieli sanoa, että pitääkää tunkkine, että ei, ei tästä tuu mitään. Mutta Jumala ilmestyi ja sanan kautta lohdutti. Ja yksi tilanne, me nähdään Jeremian kirjan 15. luvusta, jolloin on aivan toivoton tilanne Daavidilla. Hän on jo ikään kuin luovuttanut siellä lähes tulukkoon. Hän on niin tuskissaan täällä ja hän sanoo esimerkiksi 10. jakeessa tällä lailla. Jeremia 15:10. Voi minua äitini, kun minut synnytit riidan ja toran mieheksi koko maalle. En ole lainaksi antanut, enkä lainaksi ottanut. Kuitenkin kirjoavat minua kaikki. Ja tämä on monen uskovan kohdallakin, se on tällä lailla. Ja sitten kun me mennään tästä jakeeseen 16, niin me nähdään, kun Herran sana tulee. Sinun sanasi tulivat ja minä söin ne, ja sinun sanasi olivat minulle riemu ja minun sydämeni ilo, sillä minä olen otettu sinun nimesi, Herra Jumala Sebaot. Ja kun Herra alkaa puhumaan, ja kun on se monesti toivoton tilanne, ja se on jännä asia, miten Jumalan sana on sillä lailla kaksiteräinen miekka, että niissä hetkissä, kun me koemme, että ollaan oikein rintarottingilla, että kyllä nyt menee muuten hyvin oikeasti tässä, että tässä on ruvennut vähän pärjäämäänkin, niin silloin tulee monesti se tuomion moukari sieltä sanasta. Silloin monesti Jumala puottaa alas ja osoittaa meissä jotakin, että nyt ei ole mennyt ihan kaikki oikein. Mutta niissä hetkissä, kun me olemme siinä tuskassa, ehkä epäonnistuneenakin koemme siinä olevamme, ja kun me menemme sitten sinne hapuilen kohti sitä Jumalan sanaa, että nyt sieltä varmasti se tuomion kirves tulee, niin käy tällä lailla. Sinun sanasi tulivat ja ne olivat riemu ja ilo. Jumala ei sitä lyötyä enää lyö. Niin kuin se syntinen nainen, me muistaa, kun hän tulee syntisenä, syntinsä katuvana sinne eteen, niin Jumala ei enää lyö, vaan hän nostaa. Mutta siinä vaiheessa, kun me alamme olleen niitä variseuksia ja lyömään tai variseuksia, siinä kiitetään Herraa, että kiitos Herra, että minä en ole niin kuin nuo muut, että minähän hoidan kaikki niin hyvin ja minä olen niin hyvä uskova, rukoilen ja luen sanani, silloin se käy se moukari. Ja me tarvitaan tätä molempaa puolta, lohdutusta ja nuudetta. Ja kuin tärkeä se on sitten tämä sana täällä, niin se esimerkiksi näkyy Jeremian kirjan 23 luvussa. Tämä on muuten valtavan hyvä luku, tämä Jeremia 23. Minä olen lukenut tätä valtavan paljon sillä lailla, että tässä on se äänen tunnistaminen. Sillä lailla, että täällä on vääriä profeettoja ja sitten Jumalan profeetan ilmoituksia, kuinka Jumala puhuu. Ja se auttaa tunnistaa meitä asioita. Mutta Jeremia 23 ja siellä jakeet 18 ja 22. Mutta kuka on seisonut Herran neuvottelussa, nähnyt ja kuullut hänen sanansa? Kuka on tarkannut ja kuullut hänen sanansa? Ja 22. Jos he olisivat seisoneet minun neuvottelussa, niin he julistaisivat minun sanani kansalle ja kääntäisivät heidät pois heidän pahalta tieltään ja pahoista teoistansa. Se auttaa sen kääntymisen paikalle, se Jumalan sana, kun se täyttää. Se vanha tie siinä, niin se alkaa kääntyä siihen Jumalan tielle silloin se sana, kun se täyttää meitä. Ja se täyttää meidän sydäntämme, meidän henkeämme. Joskus voi olla se sana, kun me luemme järjellä, niin se jää sinne meidän mielen alueelle. Me tiedostamme, että siellä on semmoinen paikka. Ja minäkin tässä kävi ihan hiljattain semmoinen erään raamatun paikka. Minä olen lukenut se kymmeniä kertoja varmasti sen paikan roomalaiskirjeestä, eräs paikka, menemättä nyt siihen. Niin eräällä kertaa nyt hiljattain niin se avautui, että tätäkö se todella tarkoittaa. Minä olin aina lukenut ja silloin se meni sieltä minun sielun alueelta, sieltä mielen alueelta, se meni henkeen se sana. Ja se alkoi tekemään työtä ja vahvisti siihen hetkeen. Herra nosti sen sanan kautta ylös. Se muuttuu eläväksi se Jumalan sana, sillä Jumalan sana on elävä. Se ei ole ainoastaan, niin kuin mä muistan ennen uskoon tuloa, kun mä luin Jumalan sanaa ja siellä oli variseuksia, siellä oli joku tämmöinen kummallisia sattukeuksia ja
juutalaisia ja Israelia, kaikenlaisia tämmöisiä. Mä, että eihän tässä ole hölökäsen pölähtämään tässä. Ja mä luin niin, että hauki on kala, hauki on kala, hauki on kala. Ei sanonut mitään irti. Mutta voi valtava, kun Jumalan henki tuli ja hän alkoi puhumaan sanansa kautta. Hän alkoi puhumaan sanansa kautta, kun minä olin neuvottelussa Herran kanssa. Loppuviimein. Ja tätä ei nyt pian ymmärtää väärin. Mutta tämä Jumalan sana Raamattu, niin tämä on väline Jumalan tuntemiseen ja johdatukseen. Mutta kuin suuri väline se onkaan, kiitos Herra. Mutta meidän täytyy olla hengessä ja olla ne kuulevat korvat, mitä henki sanoo seurakunnalle. Ja sitten tästä Jeremiasta me nähdään, että hän oli Herran neuvottelussa, hänellä oli Herran sana. Kun me olemme Herran neuvottelussa, se on meidän sana, se on meidän sydämessä ja se on lopulta meidän suussakin sitten, koska se virtaa se sana sillä lailla, että kun Jumala puhuu meille, niin sitä me puhummekin. Ja monesti mä tiedän, kun ennen uskoon tuloa se minun kielenkäyttö oli hirveän paha. Ja mä kiroilin kuin merimies kerta kaikkiaan. Niin se on jännä, että kun Jumalan sana, kun se tulee sydämeen, kuinka se alkaa pulppua suusta, niin että me puhutaan ihan eri sanoja. Jopa niin, että kun me täytymme hengellä, me puhumme uusin kielin. Se tulee sieltä ulos sitten, mitä Jumala antaa. Ja Jeremia 24 luvussa, yksi jae vaan sieltä, tuo kolmas jae. Otapas hetkinen. Neljäs jae. Ja minulle tuli tämä Herran sana. Ja mä en lue muuta, mutta ja minulle tuli tämä Herran sana. Ja kun me täytytään Jumalan sanalla, ollaan Herran neuvottelussa, niin siinä on se, että sitten kun me kysellään Herralta, niin monesti minä huomaan, että Jumala muistuttaa, että mitä on kirjoitettu. Tai hän vie sanaa äärelle, kun meillä on kysymyksiä äärellä, ja Herra sanoo, että mä oon etsi mitä Raamattu sitten sanoo. Mä en tiedä, miksi tekeekö teidän kohdalla Jumala tällä lailla, mutta minulla hänellä on tämmöinen jännä tapa. Ehkä Jumala puhuu tavalla ja toisella meille. Mutta minun kohdalla hän vie monesti Jumalan sanaa, että Mauno, miten on kirjoitettu? Ja Jumala haluaa meidät juurruttaa Jumalan sanaa. Se on tärkeää, että meille tulee henkeä, me saamme hengen ilmoituksia, näkyjä ja muuta kaikkia. Ne on erittäin hyviä profetointia, ei tule halaveksua, sitä tulee tavoitella. Mutta se, että Jumalan sanaan se aina juurtuu kiinni sitten. Ja kun se juurtuu kiinni, niin se tulee myös sitten se Herran sana niihin tilanteisiin. Mutta Jesajan kohdalla sitten, mä luen nyt tässä useampia Raamatun paikkoja, mutta en kovin pitkään tänään puhu, jos Herra suo tässä, että minä saan tämän asiani hoidettua. Mutta tämä Jesaja 45 luvussa, täällä nähdään tämä erittäin mielenkiintoinenkin paikka. Niin, kun tänä päivänäkin nähdään, että on näitä ennustelijoita, kaikkia tarottikortteja, oli näitä melkein jokaisessa aikakausilehdessä alkaa olemaan nyt se osasto, missä on ne ennustelijat, mistä saa etsiä sitä sanaa. Ja sitten ihmisille on tullut tämmöistä joogaa, meditaatiota, vaikka minkälaisia rituaaleja, että saataisiin Jumalan sanaa. Ja valitettavasti se on tunkeutumassa Jumalan seurakuntaan. Valkeuden enkelinä ja lampaiden vaatteessa. Alkaa näitä idän uskonnon käytäntöjä tulemaan sitten, millä etsitään sitä sanaa. Koska kyllä ihmiset on hirveän kiinnostuneita näistä ennustajajuttuista ja tämmöisistä, että mistä saataisiin se sana sitten. Minäkin valitettavasti muistan, olin lapsena sitten ja meillä kävi joskus sitten romaaneita siellä ja kiitos Herralle, he olivat ihan hyviä ihmisiä siinä merkityksiä, ystävällisiä. Me autoimme heille, annoimme ruokaa ja tällä lailla. Tämä muista sitten, niin siellä oli sitä, että he ruvesivat povaamaan kortteilla sitten. Ja kyllähän sieltä tuli hyvin erikoisia ilmoituksia. Tämmöistä pitää tehdä täysin irtiotto. Mä ei kuulu uskovalle. Mutta tämä kertoo siihen, että meillä sisässä on, maailmassakin on se jano Jumalan puoleen. Jumala puhuu minulle. Minä kaipaan kuulla sinun ääntäsi. Meillä on se halu siinä Marian roolissa olla. Jotenkin me monesti ajatellaan, että jos Jeesus nyt seisoisi lihan päivinä tässä, että mitä minä ensimmäisenä kysyisin häneltä, tai tämä meni jotain, mitä minä tekisin, jos Jeesus olisi tässä.
Mutta kun hän on tässä, tänä päivänä, hän on täällä meidän joukossamme. Jesaja 45 ja 11. Näin sanoo Herra Israelin pyhä, joka on hänet tehnyt. Kysykää tulevaisia minulta ja jättäkää minun haltuuni, minun lapseni, minun kätteni teot. Ja toinen paikka sitten tuosta samaisesta luvusta, täältä kun mennään eteenpäin, jae 19. En ole minä puhunut salassa, en pimeässä paikassa, en ole sanonut Jaakobin jälkeisille, etsikää minua tyhjyydestä. Minä Herran puhun vanhurskautta, minä ilmoitan mitä oikein on. Ja minua pysäytti tässä pari asiaa. Ensinnä tuo, mitä minä aikaisemmin luin, kysykää minulta tulevaisia. Kysykää tulevaisia minulta. Siis meillä on lupa kysyä Herralta, että mitä sinä Herra haluat, mihinkä mennään. Mitä on tuleva. Me saamme olla, ja semmoinen kysyvä rukous on erittäin hyvä. Minä olen se Anski oma uskoelämä aivan alkutaipaleilta saanut tämän ajatuksen, että minä kyselen monesti Jumalalta, miten se on. Ja sitten tämä, niin kuin sanottiin tässä, tämä 19 jakeessa, tuo toinen paikka, en ole sanonut Jaakobin jälkeläisille, etsikää minua tyhjyydestä. Tiedätkö, että tänä päivänä on paljon semmoista niin kuin meditointia ja muuta, mitä tulee sitten, että meidän pitäisi mennä johonkin tyhjyyden tilaa, että Jumala rupeaisi puhumaan meille. Tyhjennä mielesi tai täytä mielesi, on näitä mindfulnessia, meditaatiota ja niin edelleen. On tämmöisiä erilaisia tekniikoita, että Jumala siellä ilmestyisi ja puhuisi. Ja tämmöinen ei kuulu uskovalle. Ja sitten mennään tähän yhteen tärkeään elementtiin tästä sanasta, sitten siihen rauhan alueelle. Johanneksen evankeliumin 14. luku. Otanpa nyt tästä. Selailemalla me löydämme sen täältä. Jae 27. Tuttu paikka, mutta minä haluan tästä vähän pysäyttää tähän. Rauhan minä jätän teille. Minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Että toisella puolella on se rauha, mutta toisella puolella se murhe ja peleekko. Ja se mitä sinä elämässäsi eniten pelekät, se asia minkä sinä haluat viimeisenä menettää elämässäsi, on sinun Jumalasi. Se voi olla monesti epäjumala. Joillekin se saattaa olla perhe, ehkä puoliso ja lapset, joillekin se on työ. Tai joku muu asia. Hyvinvointi. Monesti joku muu meillä vie se ykkösiä, mutta se, meillä pitäisi olla se vastaus siinä, ja tulee olla se vastaus siinä, että Jeesus on se viimeinen, mitä minä haluan luopua. Ja Jeesus on myös se, mitä minä ainoa pelkään. Mitä enempi meillä on Herran pelkkoa, sitä vähemmän meitä muut asiat pelottaa. Ja pelko on semmoinen vastakohta sille, mikä saisi meitä ohjata. Niin kuin mä sanoin, että meillä on rauha evankeliumin saappaa. Pitää mennä siihen, missä on rauha. Astua niihin askeleihin, mikä tuo rauhan. Tämä on se Jumalan johdatuksen aivan ydinasia, että me kuljemme siinä, missä on rauha. Mutta sitten, mihin vihollinen vie, niin hän monesti pelottelee meitä. Se on niin kuin, että hän haluaa pelottaa vähän sysätä syrjään. Ja luo semmoisia pelkokuvia, että jos sinä et nyt äkkiä mene tähän näin, niin sinulle käy näin tai noin. Tai jos sinä et mene tähän nytten, niin sinulle käännä. Vihollinen toimii valheen ja pelon kautta, ja ne on monesti ihan käsikäessä. Niitä ei oikeastaan voi paljon erottaa toista. Se vihollisen tuoma pelko, se rakentuu valheelle, ja se vihollisen valhe sisältää aina sen pelottelutilanteen. Hyvin useasti. Tämä pelko ei saa johtaa meitä, vaan rauha, minkä Herra Jeesus on luvannut meille antaa. Ja se on uskovan yksi suurin asia ja siunaus, että voi olla se sisäinen elämä rauhassa silloinkin, kun ne olosuhteet murtuu. Kyllä minäkin muistan, kun olin Nokialla Oulussa matkapuhelinten parissa, ja siellä kun tuli niitä isoja YT-neuvotteluja sitten loppusuoralla ja oli siellä uskon tiellä,
niin kyllä monien kohdalla näki, että kyllä heillä oli se hätä ja he reagoivat eri tavalla. Eräskin kerran muistan, niin voisi siinä sanoa, että ihan konkreettisesti melkein tuli tämä, että syökäämme ja juokkaamme huomenna, me kuolemme ajatteluun. Muistako isot YT-neuvottelut sielläkin alkoi, niin ei muuta kuin pojat hakivat kaljakoppaa sinne ja tilasivat pizzaa. Syökäämme ja juokkaamme. Ihmiselle tulee hätä ja niin hänen pitää saada joku nautinto siihen, että se veisi sen ajatuksen pois sitten. Ja heillä ei saata olla rauhaa, mutta kun Kristuksessa meillä on rauha. Minä muistan siinäkin hetkessä se Jumalan rauhan, miten hän antoi niihin moniin ahdistaviin tilanteisiin ja hetkeen. Hän peitti niillä, niin kuin kanaemo niille siivillänsä suojasi niissä tilanteissa. Minä joskus muistan, kun sitä ihmetteli, että oli joku aivan niin kuin katastrofinen tilanne siinä. Ja sitten loppuviimein muistan, kun ne työkki loppui siinä. Ja monille niin kuin hirveän pelottavakin tilanne siinä. Ja kauhistus, niin mä ihmettelin, että onpa jännä, kun on sellainen rauha, että ei tarvi panikoida. Niin mä tiesin, että se on Jumalan tahto, kun siinä oli rauha. Siihen tulee rauha. Ja pari semmoista paikkaa, mikä mä haluan sitten lukia vihollista sen enempää korottamatta, mutta meillä ei tarvitse olla tuntemattomia hänen juonilleen. Niin kuinka vihollinen sitten puhuu? Nimittäin vihollinenkin puhuu, ja kuinka me siinä voimme vastustaa, varmasti sen muistamme kaikki sen Jumalan sanan tärkeyden, että se pitää olla siinä. Mutta niitä joitakin keinoja, tai siis tapoja, millä vihollinen puhuu. Toinen tessalonikalaiskirje, ja katsotaan mä kauanko mulla menee, että mä sen tuolta se löytyy tästäkin. Toinen tessalonikalaiskirjeen toinen luku, ja toinen jae vaan sieltä. Ette te anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään mukaan meidän lähettämänne kirjeen heti järkyttää itseään niin, että te menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne peliä, että ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. Ja tässä me näemme toinen tessalonikalaiskirje ja Tessalonikan seurakunta, kuinka se oli vainottu seurakunta, mutta se on myös se ylöstempaus seurakunta ikään kuin siellä, ne jotka lähtevät Herraa tuulia pilviin, niin kuin me tuossa kuulimme aikaisemmin valtavan näyn, kiitos Herralle siitä. Mä muistan, että yksi kerta Kokkolaa ajelemassa ja kuuntelin sitten autosta Jumalan sanaa täältä ääniraamattua ja mulle hätkäytti tämä, että te anna minkään hengen teitä peliättää. Ja mä rupesin miettimään, että henkikin voi hyökätä niin, että se on Jumalan pelo siinä. Mä ihmettelin, että mitähän tuo nyt saattaa tarkoittaa sitten ja sitten kun minä lähdin pois sieltä, me oli kokous pietty, me olin siellä puumassa ja mä lähdin sitten kotiin ajelleen, niin yhtäkkiä jostakin syystä piirtyi minun eteen ilmestys. Se oli hirveän peljättävä ja ahdistava. Se oli semmoinen lannistava näky. Siinä ei ollut mitään rohkaisevaa ei mitään hyvää. Se oli semmoinen selkeä pelote. Ja mä muistan niin silloin muistuneet sanat mieleen, jotka Herra vähän ennen antoi vahvistukseksi, ettei anna minkään hengen peliättää. Saattaa joissakin tilanteissa olla, että Jumala antaa jonkun, tai sieluvihollinen, toki Jumalakin antaa ilmestyksiä, mutta sieluvihollinen antaa jonkun kuvan tai muun, tai jonkun vilauksen ja haluaa peliättää siinä. En tiedä, oliko siinä tilaisuudessa tai muussa joku semmoinen, jossa minä altistin, vai puhuuko mitä kautta se sieluvihollinen halusi tämmöisen hyökkäyksen tuoda. Mutta minulle se oli ikään kuin aivan uusi asia, mutta se oli jännä, että siinä matkalla, ennen kuin tulin takaisin sitten, että sain tämän kauhukuvan, jos sanoisin näin, niin tuli tämä paikka, että te anna minkään hengen itseänne peliä. Ja semmoinen yksi paikka sitten Jaakobin kirjeen 3. luku, mikä on erittäin hyvä kans, kun me mietitään sitten, että onko tämä puhuja tai onko tämä sanoma, mikä minulle tuli tai ajatus tai muu, että onko tämä Jumalasta. Ja täällä me palaamme siihen rauhaan kanssa, mitä Jaakobin kirjeen 3. luvun loppupuolelta. Otetaan jakeesta 14 eteenpäin.
Mutta jos teillä on katkera kiivaus ja riitaisuus sydämessä, niin älkää kerskatko, älkääkä valheterko totuutta vastaan. Tämä ei ole se viisaus, joka ylhäältä tulee, vaan se on maallista, sielullista, riivaajien viisautta. Ja tämä tietenkin näkyy meidänkin elämässä, että jos sattuu joku katkeruus tai kiivaus jäämään sinne sydämeen, tai se sydämen ala ei ole kunnossa, niin ei se sydän suukaan sitten puhu niitä sävyisiä Jumalan sanoja. Sillä missä kiivaus ja riitaisuus on, siellä on epäjärjestys ja kaikkinainen pahamen. Eli se vihollinen, kun tulee ja puhuu, niin siinä on semmoinen kiivaus ja riitaisuus, aggressiivisuus, hyökkäys. Kyllä Jumalakin saattaa antaa kovankin sana, mutta Jumala tulee semmoisella varmuudella ja rauhalla, koska tässä seuraavissa jakeissa nähdään, kuinka Jumala puhuu. Minkälaista on se viisaus, mitä Jumala antaa. Minkälaista Jumala antama sanoma. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensiksi puhdas, sitten rauhaisa, lempeä, taipuisa, täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se ei epäile, ei teeskentele. Vanhurskauden hedelmä kylvetään rauhassa rauhantekijöille. Ja tämä rauha tuli tässäkin monta kertaa. Rauha, rauha, rauha. Miten Jumala tuo sen? Vaikka Jumala sanoisi kovankin paikan, vaikka se olisi yllättävän käännettävä, vaikka se olisi semmoinen, että Jumala nuhtelee jostakin kovasti, niin siihen sisältyy silloin myös se rauha-elementti. Sillä lailla, että se vie ennen pitkään siihen rauhaan, vaikka se hetkellisesti masentaisikin. Vieläköhän mä lukisin, mä luen vielä tästä aiheesta yhden paikan, meinasin, että tätä mä en ota, mutta mä otan kuitenkin sitten se tuossa Jesaja 52, koska tämä on myös semmoinen yksi yleinen, mitä vihollinen haluaa meidän tehdä. Jae 12. Sillä ei teidän tarvitse kiiruusti lähteä, ei paheten kulkea, sillä Herra käy teidän edellänne, Israelin Jumala seuraa suojana. Eli vihollisella on hyvin usein semmoinen tilanne, että hänellä on kiire. Saatanalla on aika loppumassa. Jumalalla ei ole kiire. Mutta kun siinä vaiheessa Jumala kiireellä lähestyy, kun me lähestytään häntä. Siinä hän ilmestyy kiireellä. Mutta se, että Jumala haluaa niin kuin äkkinäisesti johonkin, joku haluaisi vetää, niin se ei ole Jumalasta. Tuu nyt äkkiä tähän, jos tehdään nyt teetään nopea ratkaisua tähän näin, niin tuomio seuraa sua äkkiä. Että me ehtis rukoilla, kysellä Jumalalta, olla sana ääressä. Sen takia Silvialle haluaa äkkiä sut temmata johonkin. Ja mä muistan itse eksymyksen tiellä siinä, ja silloinkin kun tein irti ottua siitä eksymyksestä, niin vielä tuli sitten yksi veli, sanoisin valheveli, valitettavasti, ihan melkein kotua asti vetämään minua sitten tämän Kokkolan uskon sana entisen apostolin kokoukseen. Ja siinä oli semmoinen kiire lähtö ja niin kaikki, no niin, lähdetään ja soitti mulle tämän niin lyhyellä varoitusajalla laitto viestiä ja vielä siihen malliin, että musta jotenkin tuntui, että mä en enää olisi niin halunnut lähteä, mutta siinä oli niin äkkiä mennä siihen sitten. Ja toinen sitten tämä asia, missä tässä mainitaan, ei paeten kulkea. Sekä ei saa olla motivaatio, että mä lähden pakeneen jostakin tilanteesta, koska se hyvin usein menee sillä tavalla, että se, mikä me jätämme taakse, me löydämme eestä. Jos sinä pakeneet jotakin tilannetta, niin sinä joudut sen saman tilanteen eteen sitten, ennen pitkää siellä eessäkin, vai Jumala haluaisi siihen löytää sinun ratkaisun siihen. Minä olen tässä jo jonkun aikaa puhunut. Mä mietin, että mä otan vielä tämän yhden ajatuksen, mä haluan ottaa, että mä olen niin tärkeä, niin kovasti tärkeä. Mennään aivan Raamatun alkulehdille sieltä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, 5. luvusta. Ja sieltä jakeesta 22, jakeeseen 24. Ja tässä on ollut semmoinen esikuva meille, että kun me puhutaan ylösotosta ja tulemuksesta, niin tämä Haanok, eli Eenok, on esimerkki siitä, joka otetaan ylös. Siellä itse käytetään Uuden testamentin puolella hebrealaiskirje, muistaakseni 11 luku jae 15, kun Eenok jae 5, kun Eenokki mainitaan siellä 11. luvussa, siellä kun mainitaan, että hänet otettiin pois eikä häntä enää ollut, niin siinä on se sama alkukielen sana
kuin on toisessa kohtassa liittyen ylösottoon, Herran tulemukseen. Mutta täällä sanotaan näin. Ja Haanok, eli Eenok Uuden testamentin kielellä, vaelsi Metusalahin syntymän jälkeen Jumalan yhteydessä. 300 vuotta ja hänelle syntyi poikia ja tyttäriä. Niin oli Hanokin koko elinaika 365 vuotta. Ja kun Hanok oli vaeltanut Jumalan yhteydessä, ei häntä enää ollut, sillä Jumala oli ottanut hänet pois. Ja tässä tulee kaksi kertaa mainitaan tuo, että vaelsi Metusalahin syntymän jälkeen Jumalan yhteydessä. Ja sitten jälleen täällä, ja kun hän oli vaeltanut Jumalan yhteydessä, ei häntä enää ollut. Tämä on varmasti kuva siitä joukosta, ylösottojoukosta, että he kulkevat Jumalan yhteydessä. Se on jatkuva keskusteluyhteys Jumalan kanssa. Tiedätkö, menee tuolla, pyöräilee tai ailee autolla tai kävelee tuolla puistossa, niin keskustelee Jeesuksen kanssa. Älä vaan silloin mene Jeesuksen kanssa juttelemaan Herran kanssa, kun sinulla on se ahdistus. Kyllä se silloinkin, se tulee niin kuin viimeistään se keskusteluyhteys siihen, mutta se on paljon helpompi, jos sinä olet koko ajan siinä yhteydessä rukouksen hengessä. Kiittelet Herraa, pidä kiitos sydämessäsi. Älä anna sen murtua ja muuttua napinaksi. Muistetaan, miten kävi, kun se alkoivat napisee siellä erämaassa, tuli niitä tuhoajia sitten elämään. Vaan se kiitos sydämessä, keskustele Herran kanssa jatkuvasti, ole yhteydessä. Sillä se on sillä lailla, että esimerkiksi kun tulee avioerotapauksia ja hyvin usein siinä on takana tänä päivänä, kun on niin kiireellinen elämä, että ne ihmiset, elämät, niin ne on lähteneet sivuraiteille eri suuntiin. Ja he eivät ole enää tunteneet toisiaan. Ja sitten alkaa tulemaan niitä ongelmia siihen väliin. Niin se on samalla lailla meilläkin Kristuksen kanssa, Jumalan kanssa kulkien, että meidän pitää tuntea hänet. Tunne hänet kaikilla teilläsi, niin hän sinun tiesi tasoittaa. Myös sillä sananlaskujen kirja 3. luku. Niin tämä, että älä anna minkään häiritä sitä. Kun tänä päivänä on niin paljon semmoista asiaa, joka haluaa viedä sitä meidän aikaa, niitä meidän ajatuksia pois sieltä taivaallisista niihin maallisiin. On niitä elantuksen murheita ja monia muita asioita ja kysymyksiä. Niin ne haluaa iskeä tälle alueelle. Ja mä oon täällä nyt ollut Karstulassa, tuossa Pääjärven rannassa. Siellä mökillä, tekin olette varmaan monet käynyt siellä. Ja mä oon lukenut tämmönen aika hyvää kirjaa. A.V. Touserin Jumalan nälä. Erittäin merkittävänä profeetallisenakin vuonna 1948, siis 1948 vuonna julkaistu kirja. Ja mä haluan täällä sitten ihan semmoinen rohkaisuksi lukia katkelman täältä. Haluan tarkoituksellisesti rohkaista tähän valtavaan Jumalan kaipaamiseen. Sen puute on saattanut meidät nykyiseen matalaan tasoon. Meidän hengellisen elämämme kuivuus ja jäykkyys on tulosta pyhän kaipauksen puutteesta. Kaiken hengellisen kasvun kuolettava vihollinen on tyytyväisyys. Ilman sammumatonta kaipausta ei Kristus ilmesty kansalleen. Hän odottaa, että me kaipaamme häntä. On ikävää, että hän joutuu odottamaan monia niin kovin kauan turhaan. Jokaisella aikakaudella on omat piirteensä. Juuri nyt me elämme hengellisen monimutkaisuuden aikaa. Harvat löytävät sen yksinkertaisuuden, mikä on Kristuksessa. Sen sijaan meillä on kaikenlaisia ohjelmia, metodeja, organisaatioita ja hermostunutta toimintaa, joka vie aikamme ja huomiomme, mutta ei koskaan voi tyydyttää sydäntemme ikävää. Nykyään me tunnemme Jumalaa hyvin puutteellisesti. Jumalan rauhaa tuski ollenkaan. Tämän todistaa sisäinen kokemuksemme pinnallisuus, palvontamme sisällyksettömyys ja maailman orjallinen jäljittely, mikä leimaa meidän yleviä menetelmiämme. Jos haluamme löytää Jumalan kaiken ulkonaisen uskonnollisen menon seasta, meidän on ensin päätettävä löytää hänet. Jumala ilmaisee itsensä nyt, kuten aina lapsenmieliselle, ja kätkee itsensä viisaalta ja järkeviltä. Meidän on yksinkertaistava tapaamme lähestyä häntä. On pidättäydyttävä pääasioihin, joita on vain muutama, Jumalan kiitos.
Meidän täytyy panna syrjään kaikki omat teostusyrityksemme ja tulla Jumalan eteen pienen lapsen vilpittömyydellä, jos menettelemme näin. Näin Jumala vastaa meille varmasti nopeasti. Vielä semmoinen viimeinen Raamatun paikka tähän, minkä mä haluan lukea. Löytyy Korkeasta veisusta, joka on semmoinen ehkä jollakin tavalla halveksittu ja väärinkin ymmärretty kirja. Mutta minulle täällä on monesti ollut semmoisia paikkoja, jotka on puhunut hyvin syvällisesti siitä meidän suhteetamme Kristukseen, joka on ensisijaisesti sydämen asia, sitten pään asia. Ja minullakin on iso pää, että se on iso ongelma tässä monesti. Mutta Jumala ei haluaisi, että meidän päämme olisi suuri, vaan että meidän sydämemme olisi suuri. Ne Jeesuksen käskyt ovat ne. Rakasta Jumalaa yli kaiken, rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Tämä sydämen asia, että Jeesus saa olla ykkönen siellä. Kun se meidän astia sisäpuoli saa pyhittyä, niin se ulkopuolikin pyhittyy siitä. Väheksymättä sitä ulkopuoltakaan. Toinen luku täältä Korkeasta veisusta, joissakin käännöksissä se on laulujen laulu. Ja sieltä jae 14 antaa jonkun valtavan kuvauksen Kristuksen halusta meidän puoleemme. Ei ole ainoastaan niin, että me haluamme häneltä sanaa, vaan hän haluaa meiltä sanaa. Ikään kuin tällä vain. Nimittäin täällä kuvataan, mitä ensin Jeesus puhuu, ja sitten me tulemme tuohon, mikä on se vastaus ikään kuin seurakunnan puolelta. Kyyhkyseni, joka piilet kallion koloissa, vuoren pengermillä, anna minun nähdä kasvosi, anna minun kuulla äänesi, sillä suloinen on sinun äänesi ja ihanat ovat sinun kasvosi. Tiedätkö, että sinun kasvot, aina kun ne kääntyy Jeesuksen puoleen, niin ne ovat siinä, että ne ovat ihanat. Ne ovat silloinkin, kun Jumala joutuu kurittamaan meitä. Se on silloinkin, kun me joudutaan tekemään parannusta ja hylkäämään jotakin. Niin silti hän katselee meitä siinä mielessä, että hän haluaa kuunnella. Hän haluaa kuulla meidän sanojamme, kun me vaellamme hänessä. Hänellä on tämä kaipuu meidän tykö. Mutta me olemme se, joka lähdemme karkuun. Me muistamme ensimmäiset ihmiset, kun Jumala tuli kyselle, että Aadami, missä sinä olet? Ja piiloon oltiin menty. Ja tässä nähdään myös, että joka piilet kallion koloissa ja vuoren pengerviin. Ja kyllä se minunkin kohdalla voi kokea, että kyllä se monta kertaa jollakin tavalla me sitä piiloutuu. Ei ehkä niin tietäen minkään synnin takia, mutta sillä lailla, että jotenkin välillä kylmettyy, tulee niitä asioita, tulee niitä omia kallionkoloja, mihin minä haluan mennä piiloon Jeesusta. Ja se on surullista, koska minä uskon, että Jumala itkee aina niissä hetkissä, kun me aina käännämme pois kasvomme hänestä. Koska hänellä on tämä. Suloinen on sinun äänesi, ihanat ovat sinun kasvosi. Hän haluaa kuunnella sinua ja Jumala, jota me kuulemme, tai Jumala, joka kuulee meitä, on myös usein se Jumala, jota me kuulemme. Se puheyhteys on molemman suuntaista. Sinä puhut paljon Jumalalle, niin sinä usein saat paljon Jumalalta. Myös niitä elämän sanoja. Jumala ei ole ollenkaan sitä vastaan, että me ollaan puhelijaita. Se voi olla, että vaikka sinä olet hiljainen näin ihmisenä, mutta sinä voit rukouselämässä pulputtaa paljonkin. Kerro Jumalalle sinun päiväsi. Miten meni tänään päivä? Kerro Herralle. Herra haluaa kuulla sen. Ei Herra ole ainoastaan joku meidän työantaja, jolle me tehdään joku virallinen paperi ja viedään justiinsa ne viralliset asiat. Ei, kyllä se on kuitenkin rakkaussuhde Herra. Ja täällä seuraavassa luvussa nähdään sitten ihminen, ja tästä monesti alkaa, niin kun sanotaan, että Jumalan hyvyys vetää meitä parannukseen. Jos Jumala ei olisi hyvä, hän ei olisi vetänyt ketään meitä parannukseen. Jos Jumala ei olisi hyvä, hän olisi hyljännyt minunkin sinne eksymyksen tielle, että antaa tuon Mattilan mennä tuonne. Koska Jumala on hyvä, niin hänen hyvyytensä vetää meitä parannukseen. Mutta se saattaa tulla komankin murehtuttavan sanan kautta, ja täällä kolmannessa luvussa me näemme sitten tämän kuvauksen, kuinka seurakunta, kun hän Jumala alkaa kolokuttaa, miten se näkyy meidänkin sydämellä, että kun Jumala haluaa uudistaa meitä, miten se näkyy meidän sydämellämme. Kolmas luku ja sieltä 4 ensimmäistä jaetta.
Yöllä minä vuoteellani etsin häntä. Huomaan monesti se yöaika tulee, se vaikea aika, se pimeä aika. Kun me emme näe, niin me rupeamme etsimään Jumalaa. Vasta sitten. Valitettava Ossu. Yöllä minä vuoteellani etsin häntä, jota minun sieluni rakastaa. Minä etsin, mutta en löytänyt häntä. Minä nousen ja kiertelen kaupunkia, katuja ja toreja, etsin häntä, jota minun sieluni rakastaa. Minä etsin, mutta en löytänyt häntä. Kohtasivat minut vartijat, jotka kaupunkia kiertävät. Oletteko häntä, nähneet häntä, jota minun sieluni rakastaa? Mä tuohon pysähdy hetkeksi. Se, että meidän pitää niin kuin hengessä lähteä etsimään sitä Jumalaa. Että meidän pitää olla, niin kuin tuossa luin tästä Jumalan kaipuusta A.V. Tozerilta, joka oli mies, niin kuin täällä sanotaan, mies, joka rakasti Jumalaa. Hänellä oli kaipuu Jumalan puoleen. Hän halusi kohdata Herraa, ei siihen vaan, että me olemme tulleet uskoon ja sitten jotenkin tyhjällä käynnillä ryksyttelemme tästä menemään sitten. Kyllä minäkin, kun lähden Seinäjoelle tästä, saataan autolla pistää ykkösen silmään ja tyhjän käynnin päälle, mutta menee muuten meleekö kauan tänne, kun on perillä. Kyllä meillä pitää olla se kaipuu Jumalan puoleen, se nälkä. Ja minä olen ollut itsestänikin huolissaan. Minä olen ruvennut miettimään, että onko Herra minulla enää nälkä sinun puoleesi vai kelepaako minulle? Onko minä muuttunut siihen koiraksi pöydän alle, että minä jonkun murun joskus otan ja minä tyydyn siihen? Vai haluanko minä Herra tuntea sinut todella? Onko minulla se sydämenpalu, että minä haluan Herra tuntea? Eikä vaan sen takia, että minä muitten tekisi, että tai minä lähtisin jotakin suuria tekoja tekemään. Ei vaan minä haluan tuntea hänen. Niin kun ajatellaan meidän aviopuolisokin, niin kyllä me haluamme, tai meidän lapsemme tai muut siinä perheessä, me haluamme tuntea, me haluamme olla keskustella. Ja varsinkin se silloin huomaa, että kun tulee se ero, että me emme ole yhdessä, niin se ennen pitkään jossakin vaiheessa se kaipuu tulee. Ja mitä tapahtuu täällä sitten, niin tämä morsian kohtaa täällä vartijat, ja mä sitten vähän miettinyt, onko nuo niitä ovenvartijoita, jotka päästään sinne sisälle. Kuvaisiko tuo ikään kuin seurakuntaa tuossa nuo vartijat, jotka mehän olemme, meillä kaikille on annettu Jumalan valtakunnan avaimet. Eikä ole niin kuin katolilainen kirkko opettaa, että vain Pietarille annettiin se avain, ja se sitten kulkee seuraava. Ei, kaikille meille on annettu se avain. Me voimme avata ihmisille taivaan valtakunnan oven, johdattaa heitä uskoon. Olla sieluja voittajia. Ja täällä kun hän kohtasi vartijat, että hän avasi suunsa. Oletteko nähneet häntä, jota minun sieluni rakastaa? Tässä oli ikään kuin uskon tunnustus tällä morsiammalla. Hän tunnusti, että Jeesus on minun Herrani. Ja mitä tapahtui sen jälkeen? Tuskin olin kulkenut heidän ohitseen, kun löysin hänet, jota minun sieluni rakastaa. Minä tartuin häneen, enkä hellittänyt hänestä, ennen kuin olin saattanut hänet äitini taloon, kantajani kammioon. Ja tuo kammio, mihinkä hän vie, Herra Jeesus, meidät, on ne karitsahäät siellä. Meidät kätketään sinne kammioihin siksi aikaa, kun viha tulee. Älä hellitä Jeesuksesta, ennen kuin hän on vienyt sinut perille. Ja semmoinen ihan haluan rohkaista tässä, mä rukoilen ja sitten varmasti lauluja tuossa, että jos sinä olet saanut jonkun sanan Herralta, tai sinä olet saanut jonkun näyn tai ilmestyksen tai profeettian, niin tulee jakamaan se rohkeasti. Nimittäin minua on niin suretta, että monesti kuulee siellä kahvipöydässä tai jossakin sitten sen valtavan ilmestyksen, ja se jää jakamatta sitten Jumalan seurakunnalle. Kyllä Herra haluaisi, että me tuotaisiin nämä esille rakennuksessa, tai jos on nuhdetta, tuo sekin. Mutta jos sinä olet saanut sanan Herralta, niin tuo se. Rukoillaan ystävät tässä lopuksi. Kiitoksia taivallinen Isä tästä päivästä ja kiitos Herra Jeesus sinun armosta, Herra, meitä kohtaan tänä päivänä. Herra, anna se sana, mikä me kuulimme tuossa, Herra, pureutua meihin ja muuttua lihaksi, ei vaan ymmärryksen tasolla, vaan että se tulisi sydämeen se sana, että Jeesus tulisi meidän sydämeen ja saisi vallata se ensimmäisen sijaan sieltä. Herra, me haluamme luovuttaa sen ensimmäisen penkkimme meidän elämässämme sinulle, Herra. Ole sinä, Herra Jeesus, se kapteeni meidän laivassamme, Herra. Herra, annamme, että me voimme siirtyä sinne perämiehen paikalle. Me voimme siirtyä, Herra, tässäkin hetkissä ja
Herra, sä näet tätä näitä kysymyksiä ja risteyskohtia meidän elämässämme. Me mietimme, mikä on se tie ja mikä on tilanne. Herra, johdata sinä. Tapahtuko isä sinun tahtosi? Ei se, mitä minä haluan, Herra, vaan mitä sinä haluat, Herra. Herra, vahvista meitä. Ilmesty, Herra, sairauksiin, taloudellisiin ongelmiin, sydämen ongelmia. Ennen kaikkea, Herra, tuo meidän perhekunnalle pelastus, Herra. Itse kullekin, Herra. Meidän perhekunnamme kohdalla, Herra, ilmesty pelastajana, Herra. Ilmesty, Herra, anna meillekin voimaa olla sinun todistajasi, Herra. Sinne me, mihin me vain me, Herra. Anna uutta virtaa, Herra. Sinun hengestäsi, sitä elävän veden virrasta, Herra. Vahvista, Herra. Murra pois sitä, mikä on likaa meissä astioissa, Herra. Ota pois se saasta, Herra. Uudista mieltä. Anna, Herra, meidän kohdata sinun kasvosi. Älä kätke meiltä kasvojasi. Puhu, Herra, meille. Auta meitä, Herra, olemaan, että meillä olisi läheinen suhde, Herra. Herra, lyhyet tilivälit ja se yhteys, että mekin saisimme olla siinä ihanassa hetkessä, kun pasuna soi. Ja Herra, sinä ilmesty kirkkaudessa pyhiesi keskelle, Herra. Herra, anna meille se morsiamme sydän olla valmiina niihin häihin, Herra. Ettei nämä maailma-asiat kylmettäisi meidän sydämiämme. Kun me näemme, että laittomuus nousee, auta, ettei meidän rakkautemme kylmenisi, Herra. Auta, Herra, meitä tässä paikalla ja johdata, Herra, kaikkeen totuuteen. Pyhitä, Herra, meidät totuutessa. Kunnia Jumalalle, taivaan ja maan luoja, Herra. Sillä sinä olet ihmeelleen neuvonantaja, iankaikkinen isä, väkevä Jumala, rauhan ruhtinas. Halleluja. Kiitos, Jeesus, Herra. Herra, me kiitämme sinua Golgatan työstä, Herra. Me kiitämme sinun armosta, Herra, tänäkin päivänä, Herra. Sinä olet, Herra, tämänkin päivän antanut, Herra. Sinä olet, Herra, tähän asti vielä. Kiitos, Herra, näistä askelista. Kiitos, että me on saatu, Herra, tänä päivänä olla sinun kasvojen edessä. Kiitos, että me saamme tänä päivänä, Herra, olla ja elää tätä aikaa, Herra, mihin sinä olet laittanut. Kiitos lapsista, Herra. Kiitos vanhemmista, Herra. Kiitos sisaruksista ja veljistä, Herra. Kiitos sinun suuresta armosta, jota me emme kykene ymmärtämäänkään, kuinka paljon, Herra, sinä olet meille antanut. Kunnia Jumalalle, taivaan ja maan luoja. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen. Olkaa oikein runsaasti siunattuja itse kukin.